Hei taas. Puoli vuotta kulunut, tällä ollaan taas. Hyvää iltaa kaikille. Tervetuloa Ursan syksyn esitelmistä ensimmäiseen. Kerron kohta, mitä tänään on luvassa. Tietysti tuolta taululta saa jo vähän vihjettä. Ensi viikolla meillä on kosmologi Elina Keihänen puhumassa siitä, miten maailmankaikkeus laajenee ja miten se laajenee. Ja 12. päivä marraskuuta Jenni Virtanen puhuu avaruusromusta ja siitä, miten se on kasvava ongelma. Sen jälkeen syyskokous kaikille jäsenille. Tervetuloa sinne. Päätetään muun muassa jäsenmaksujen suuruudesta. Nyt tässä viime päivinä, kuka on huomannut, kuka ei, mutta tässä viime viikonloppuna meillä esimerkiksi oli revontulia ihan täällä Helsingissä saakka. Ja nytkin on yllä tämmöinen kevyt aktiivisuuden kohoaminen, ja juuri saamamme tiedon mukaan Tähdet ja avaruuslehden verkkouutisissa oli, että muinaisista assyrialaisista kivitauluista löytyi vanhin tunnettu merkintä revontulista, yli 2500 vuotta vanhoja. Ja auringosta tulee hiukkaspommitusta tänne maan lähiavaruuteen, se liittyy paitsi revontuliin, mutta se voi myös aiheuttaa häiriöitä satelliitteihin, energianjakeluun ja navigaatioon. Ja nämähän on asioita, joiden varassa moderni yhteiskunta lepää. Ja tämän takia avaruussään tarkka ennustaminen on ensiarvoisen tärkeää, mutta se on myös todella haastavaa. Mutta Helsingin yliopistossa kestävän avaruustieteen ja tekniikan huippuyksikössä kehitetään paraikaa maailman tarkinta avaruussään olosuhteita kuvaavaa mallia nimeltä Vlasiator, ja sen avulla tutkijat on päässeet käsiksi aiemmin todella huonosti tunnettuihin ilmiöihin. Ja nyt tänä iltana kuullaan, miten Vlasiator toimii, mitä uutta se on opettanut meille avaruussäästä ja maan lähiavaruudesta, ja mitä siltä vielä tulevaisuudessa odotetaan. Ja tästä on meille tullut kertomaan Vlasiator-ryhmän johtaja, tämän ohjelman alulle panija ja laskennallisen avaruusfysiikan professori Minna Palmroth Helsingin yliopistosta. Tervetuloa. Kiitos Anne ja kiitos oikein paljon Ursalle kutsusta tänne. Tänne oli oikein mukava tulla ja puhun Vlasiatorista. No niin, eli avaruussäästä on nytten puhe ja nytten tässä minulla on tämmöinen sisältö tähän puheeseen. Puhutaan ensin hiukan lähiavaruudesta. Nimittäin kyseessähän on maailmankaikkeuden paras plasmalaboratorio. Miksi? Koska se on niin rikas ilmiö maailmaltaan ja myöskin siksi, että se on ainoa paikka, mihin voidaan oikeasti paikan päälle mennä mittaamaan. Sen takia se on, sitä usein kutsutaan maailmankaikkeuden parhaaksi plasmalaboratorioksi. Ja nythän tästä jo voidaan semmoinen arvata, että kyseessä tässä puheessa puhutaan paljon aineesta nimeltä plasma. Ja nyt ennen kuin mä aloitan mitään, niin mä kerron teille, että mitä se plasma on. Se on aineen neljäs olomuoto. Eli ensin meillä on tässä vaikka jääkide, sitten sitä lämmitetään, tulee vettä. Sitten kun me lämmitetään, sitä tulee kaasua tai höyryä. Ja kun sitä vielä lämmitetään, tulee plasmaa, eli varattuja hiukkasia. Ja nyt näistä varatuista hiukkasista on paljonkin puhe tässä esitelmässä, koska ne on ne, jotka sen avaruussään muodostaa. No sitten, ihan samalla tavalla kuin nämä meidän maanpäälliset sääennusteet, tulee säämalleista, niin samalla tavalla avaruussääennusteet tulee malleista. Ei tosin vielä, koska me ollaan vielä tällä hetkellä hiukan huonoja tuona avaruussään ennustamisessa. Mutta erityisesti puhutaan sitten lopuksi vielä Vlasiatorista. Apua! Tuossa oli joku kauhea. Mä en ollut huomannut, että tässä on joku kauhea. No hei, mä en laitakaan päälle ollenkaan. Mä en ollut huomannut ollenkaan, että siinä oli musiikkivideo tuolla taustalla. Pahoittelut tästä. Onko? Uskallaks mä nyt laittaa sen? En uskalla. Mä laitan sen. Vähäksi aikaa, sitten mä laitan sen pois. No tossa näkyy. Eli auringosta lähtee tommosia, kutsutaan niitä koronan massa purkauksiksi ja tämmöisiä isoja plasmapilviä. Nyt mennään seuraavaan
seuraavaan tässä ei ole yhtään musiikkia, voi kauheeta. Meinaa tulla sydänkohta. Auringosta lähtee tuommoisia isoja plasmapurkauksia, ja kun ne saapuu tänne meidän maapallon lähiavaruuteen, ne vuorovaikuttaa meidän oman maan magneettikentän kanssa, ja tässä vuorovaikutuksessa syntyy muun muassa sitten revontulet. Ja tässä niin kuin artistin, tämä ei ollut mikään oikea video, että tässä niin kuin artisti vähän kertoo, että kuinka ne revontulet syntyy. Nehän syntyy tänne navoille sitten. Maapallon sisässä on suuri sauvamagneetti ja sitten sen takia meillä on täällä tämmöinen magneettikenttä ja magneettikentän ohjaamana hiukkaset ohjautuu tänne napa-alueelle ja siellä sitten näkyy niitä revontulia. Mutta nyt puhutaan sitten vähän aikaa ensin siitä avaruussäästä, mitä se on, ja sen jälkeen vasta puhutaan siitä, että kuinka sitä mallinnetaan. Ja nyt avaruussään, kuten Anne tässä ansiokkaasti jo kertoi, ensimmäinen ja ainoa näkyvä ilmiö on revontulet. Eli nyt tässä on Esa Turusen ottamaa videoa revontulista. Revontulethan syntyy siis siitä, että nämä auringosta peräisin olevat hiukkaset kiihtyy tässä maan magneettikentässä ja saa niin kovan vauhdin, että ne törmäilee sitten tuon maapallon ilmakehän atomeihin ja molekyyleihin, virittää niitä ja kun tämä viritystila laukeaa, niin siitä syntyy revontulet. Eli tämä on nyt sitten ainoa tapa, jolla voidaan silmin nähdä avaruussää, mutta myöskin muita tapoja on. Ja yksi näistä tavoista on, millä myöskin nähdään, että avaruussää on totisinta totta. Tässä on toi taustalla oleva video on itse asiassa NASAn SAMPEX-satelliitin mittauksia noista relativistisista elektroneista, eli elektroneista, jotka kulkee lähes valonnopeudella. Ja nyt näette, että maapallon lähiavaruus on aika lailla täynnä näitä relativistisia elektroneita. Ja ne sijaitsee nämä hyvin nopeat elektronit sijaitsee tuolla niin sanotuissa Van Allenin vöissä, eli säteilyvöissä, jotka tuossa on nyt ne, jotka muuttuu toi väri tuossa. Se näyttää sen, kuinka paljon niitä elektroneita on siellä Van Allenin vöissä. Kuten huomaatte, niin suuri osa meidän kriittisistä satelliiteista, esimerkiksi sääsatelliitit ja navigaatiosatelliitit, kulkee sellaisilla radoilla, että ne aina sen satelliitti on joko koko ajan siellä säteilyvöissä tai sitten leikkaa ne säteilyvyöt sillä omalla radallaan. Ja tästähän on sitten huomattavia ongelmia tästä asiasta. Mä oon tuohon listannut kolme suurinta ongelmaa. Eli yksittäiset hiukkaset, nämä lähes valonnopeudella kulkevat elektronit, saattaa tunkeutua juuri kriittiseen kohtaan siinä satelliitin, vaikkapa jossakin mikrosirussa, ja hajottaa sen satelliitin toiminnan, jos se osuu oikein hyvään paikkaan tai huonoon paikkaan, niin sitten se satelliitti voi siitä hajota. Toinen on, että säteily ikäännyttää aivan samalla tavalla kuin ihmiset ikääntyy siitä, että ne ottaa paljon aurinkoa, niin myöskin toi satelliitti ikääntyy siitä, että se on paljon täällä säteilyvöissä. Eli sen satelliitin rakenne ikään kuin heikkenee siinä pikkuhiljaa siellä säteilyvyössä. Ja sitten kolmas, mistä ei niin kauheasti puhuta, mutta se on itse asiassa näistä melkeinpä vakavin ongelma, se on avaruusalusten varautuminen. Nimittäin kun plasma on siis varattuja hiukkasia ja kun se satelliitti siellä plasmassa kyntää taivaan merillä, niin se satelliitti voi varautua sillä tavalla epätasaisesti, että tämä varautuminen voi purkautua aivan tämmöisenä niin kuin, salamana satelliitin yhdestä osasta toiseen osaan. Ja tämä sitten on myöskin ikävä ongelma sen satelliitin kannalta. Ja nyt meidän suomalaistenhan ei ole aikaisemmin tarvinnut hirveästi näiden satelliittien olosuhteista välittää, koska meillä ei ole aikaisemmin ollut satelliitteja muuta kautta kuin meidän suurien kansainvälisten yhteistyöhankkeiden kautta. Eli Suomihan on osa Euroopan avaruusjärjestöä ja sitä kautta meillä kyllä aikaisemminkin on ollut satelliitteja, mutta tällä hetkellä Suomella on omiakin satelliitteja tuolla taivaalla kulkemassa ja sen takia
niiden satelliittien ympäristö täytyy tuntea, jotta niitä voi suojata. Nehän on useiden miljoonien eurojen investointi kuitenkin. Ja miksi tämä on nyt ongelma? Tässä kuvassa näkyy kaikki laukastut satelliitit sitten vuoden 1957, eli Sputnikista alkaen. Kaikki satelliitit, ja tähän nyt tässä viimeinen vuosi on 18, eli toissa vuosi. Niin te näette, että täällä Y-akselilla kerrotaan, että kuinka monta satelliittia on vuodessa lähetetty. Te näette, että kylmä sota on ollut oikein tämmöistä satelliittien lähettämisen kulta-aikaa, ja silloinhan motivaatio on ollut tarkkailla avaruudesta, että mitä naapuri tekee siellä. Nimittäin sanotaan, että se, joka hallitsee avaruutta, hallitsee myös maapalloa. Mutta nyt sitten tämä viime vuosien kehitys, voidaan sanoa oikeastaan, että avaruus on jonkin sortin megatrendi. Nimittäin te näette, että viime vuosina näiden satelliittien määrä on huimasti kasvanut. Ja nyt jos ajatellaan viime vuotta, niin niitä oli jo 600 laukaisua. Eli siis tämän Y-akselin on tuplannut viime vuonna satelliittien määrät. Eli tämä on todellakin nyt niin kuin semmoinen asia, mikä nyt jatkuvasti lähetetään uusia satelliitteja. Amazon julkaisi muutama viikko tai kuukausi sitten ilmoitti, että he aikoo laittaa 20 000 satelliittia tuonne taivaalle. Ja nyt tämä väri kertoo, että suurin osa näistä nyt tällä hetkellä laukastavista satelliiteista on kaupallisia. Eli tässä on nyt niin kuin suuret kaupalliset intressit nyt avaruudessa. Avaruus on kaupallistumassa ja avaruutta ajatellaan, että sitä voidaan käyttää kaupallisiin tarkoituksiin. Esimerkiksi tämä esineiden internet on yksi useiten mainittu. Tästä syystä niin kuin näistä lähiavaruuden olosuhteista tulisi olla huolissaan. No, lisäksi, että meillä on ne avaruuden olosuhteet siellä avaruudessa, eli siellä, missä se satelliitti kulkee, niin on erilaisia ilmiöitä, jotka vaikuttaa sen satelliitin signaaleihin, eli siihen tuotteeseen, mitä se satelliitti tekee. Esimerkiksi tässä nyt kuvataan, että tämä leikkii nyt navigaatiosatelliittia, joka lähettää signaalia jokaisen omaan navigointilaitteeseen, eli kännykkään. Ja nythän tämä signaali kulkee näiden, esimerkiksi nämä samat hiukkaset, jotka aiheuttaa revontulia täällä, niin ne samat hiukkaset muuttaa sen yläilmakehän rakennetta niin, että kun se navigaatiosignaali menee sen muuttuneen rakenteen läpi, niin se signaali voi häiriintyä pahastikin tästä muuttuneesta olosuhteesta. Eli meidän täytyy myöskin tuntea, että miten tämä yläilmakehä muuttuu niin, että me voidaan ennustaa, että koska esimerkiksi navigaatiosatelliiteilla on ongelmia. Tämä sama on myös toisinpäin, eli jos me lähetetään täältä maanpinnalta ylöspäin esimerkiksi tutkasignaalia, niin voi olla, että tämä tutkasignaali voi jopa hävitä kokonaan joissakin tietyissä tilanteissa. Eli satelliittien signaalien häiriötyminen on yksi suuri avaruussään kategoria. No, sama juttu, nämä samat hiukkaset, jotka aiheuttaa näitä revontulia täällä yläilmakehässä, kun ne kantaa virtaa, nämä on varattuja hiukkasia, ne on siis elektroneita ja protoneita ja muita varattuja hiukkasia. Niin varatulla hiukkasella on sellainen ominaisuus, että kun se liikkuu paikasta toiseen, syntyy sähkövirtaa. Eli täällä ylhäällä, maapallon yläilmakehän yläosassa on virtajärjestelmä, jossa saattaa kulkea jopa megaampeerin kokoisia virtoja. Ja nämä virrat sitten kuvaa tänne maapallon pinnalle niin sanotun geosähkökentän. Ja tämä geosähkökenttä sitten ajaa ylimääräisiä virtoja kaikissa pitkissä johteissa. Eli jos meillä on täällä vaikka tämmöinen virtajärjestelmä päällä, avaruussää aiheuttaa tänne tämmöisen virtajärjestelmän, sanotaan, että aurinko lähettää tämmöisen plasmapilven tänne päin, sitten siitä tulee tämmöinen virtajärjestelmä, niin hetkellisesti voi
sitten näissä pitkissä johteissa näkyä tätä ylimääräistä virtaa, tasavirtaa. Ja miksi tämä on ongelma, niin nyt nämä tasavirrat saattaa joskus kyllästää noita muuntajia. Suomessa ei ole koskaan tämmöistä tapahtunut, mutta esimerkiksi Ruotsissa on. Ja nyt itse asiassa tässä on nyt, ennen kuin mennään eteen, katsotaan tätä kalvoa yhtään pidemmälle, mä haluan painottaa, että tämä on pahin mahdollinen uhkaskenaario, eli niin sanottu worst case scenario ei ehkä pidä paikkaansa, mutta tämä on amerikkalaisen National Research Councilin raportista vuodelta 2008, eli jo vähän aika vanha raportti, joka on rekonstruoinut historian pahimman avaruussäämyrskyn amerikkalaisten sähkön jakelujärjestelmään. Ja tämän raportin mukaan 130 miljoonaa ihmistä asuu alueilla, joiden sähköt voi mennä jopa 4-10 vuodeksi. Nyt mä haluan sanoa, että todennäköisesti tämä tilanne ei ole ollenkaan näin vakava, mutta se pointsi, minkä mä haluan tehdä tällä kalvolla on, että meidän täytyy tutkia tätä avaruussäätä ja sen vaikutusta näihin kriittisiin infrastruktuureihin, jotta me tiedetään, että mistä oikeasti on kysymys, kun tämmöinen iso avaruussäämyrsky seuraavan kerran tänne maapallolle tulee. Tässä on toinen Bloombergin verkkolehdestä tämmöinen toimittaja sanoo, että on yksi riski, joka on paljon suurempi kuin mikään muu, mikä maapallolle voi osua sen perusteella, että kuinka yleinen se on ja minkälainen on sen tuhovaikutus. Ja tämä on juuri tämä, jos tämmöinen mitatun historian suurin avaruussäämyrsky tapahtuisi uudestaan, niin tämä henkilö viittaa siihen. Eli siis oleellisesti tähän näin. No niin, eli tämän takia meidän täytyy siis ymmärtää, kuinka avaruus toimii, ja sitten meidän pitää osata ymmärtää, että kuinka se vaikuttaa näihin meidän kriittisiin yhteiskunnallisiin funktioihin täällä maan päällä. Eli nyt mennään sinne mallinnukseen, mallinnusasiaan. Ja nyt ennen kuin mennään sinne ollenkaan, niin mä muistutan mieleeni sääennusteet. Eli sääennusteethan toimii sillä tavalla, että otetaan mittauksia yhdestä paikasta ja sitten otetaan mittauksia toisesta paikasta. Ja sitten jollakin fysikaalisella lailla, jonkun fysikaalisen lain avulla arvataan, että miten tämä tilanne tässä etenee näiden kahden mittauspaikan välillä. Eli esimerkiksi jos täältä tuulee tonne päin, niin voidaan jonain hetkenä sitten todeta, että nyt täällä tuulee. Eli siis tämmöistä on mallinnus yleensä. No, avaruuden mallinnus on huomattavasti vaikeampaa kuin maanpäällisen sään mallinnus. Ja yksi siihen on ihan suoraan tämä syy on tämä, että tämä on aika suuri tämä mallinnusalue. Eli jos meidän maanpäällisen sään mallinnus tehdään suurimmassakin mittakaavassa koko maapallolle, niin meillä tehdään sitten koko maapallon ympäristölle. Ja meillähän on täällä tosiaan täällä maapallon planeetan sisässä on tämmöinen suuri sauvamagneetti, joka aiheuttaa tämän meidän magneettikentän, jota kutsutaan magneettikehäksi. Ja tämä magneettikehä vuorovaikuttaa auringosta tulevien hiukkasten kanssa. Tämä on toinen vaikeutus tässä avaruussään ennustamisessa. Ei pelkästään tämä koko, vaan myöskin tämän ilmiömaailman niin kuin monimutkaisuus ja ennalta arvaamattomuus. Ja nyt mennään sitten hiukan vaikeampaan asiaan vielä. Eli nyt jos me ajatellaan näitä varattuja hiukkasia siellä magneettikentässä, otetaan kaksi helpointa hiukkasta, eli ionit, sanotaan protonit ja elektronit. Protonit ja elektronit, niin niiden protonit ja protonien aiheuttama fysiikka vaihtelee noin 10-100 kilometrin alueella, kun taas elektroneiden fysiikka vaihtelee vielä paljon pienemmällä alueella. Eli kun me mennään tähän meidän mallinnusalueeseen, tähän miljoona kertaa miljoona kertaa miljoona,
kilometriä kokoiseen alueeseen, niin meidän pitää periaatteessa täyttää se niin tiheällä mittausverkostolla, että meillä on periaatteessa 100 kilometrin välein mahdollista tutkia, mitä ne ionit tai protonit tekee. Eli kyseessä on suhteellisen hankala ongelma. No nyt sitten aikaisemmin tätä asiaa on tutkittu niin sanotuilla nestemalleilla. Eli näissä, tämä on nyt kuva semmoisesta aikaisemmasta mallinnusmenetelmästä. Tuolla tuon Rinkulan sisällä on maapallo ja tuolta sitä aurinkotuulta tulee ja sitten se vuorovaikuttaa tämän maapallon kanssa, maapallon magneettikehän kanssa. Niin aikaisemmat mallinnusmenetelmät tekee hyvin paljon helpotuksia tässä laskennassa. Ja niistä keskeisin niistä helpotuksista on se, että ajatellaan, että plasma ei olekaan kaasua, vaan se on nestettä, jolla on yksi lämpötila. Ja nyt tässä kuvassa näkyy mittauksia, satelliitin mittauksia lämpötilasta. Ja nyt jos sillä olisi yksi lämpötila, niin kaikki plasmahiukkaset olisi tässä tämän ruksin päällä. Mutta kun näkee, että täälläkin on plasmahiukkasia ja plasmahiukkasia on jopa täällä, niin tässä voidaan sanoa, että näitä lämpötiloja on todellakin useita samassa paikassa. Niin tätä helpotusta, että plasmalla on yksi neste, yksi lämpötila ei voida oleellisesti tehdä. Ja nyt mä aion ottaa sen riskin, koska Suomessa on niin hyvä toi koulutusjärjestelmä, niin mä otan nyt riskin tässä esitelmässä ja aion selittää teille, että mitä tarkoittaa kuusulotteisuus. Nimittäin se on nyt tämän Vlasiattorin semmoinen keskeisin asia. Eli otetaan tuosta noin tuommoinen suomalainen talvinen päivä, jolloin lämpötila on miinus 15 astetta. Millä tavalla me voidaan arvata tai mitata, että se lämpötila on miinus 15 astetta? Me otetaan tietenkin lämpömittari esiin ja mitataan se lämpötila. No se lämpötila itse asiassa fysikaalisesti, miten se oikeasti mitataan, niin me otetaan kuutio ilmaa ja sitten me piirretään jakauma niiden ilmapartikkeleiden, jotka tässä kuutiossa on, niin niiden nopeudesta. Ja tämä nopeus on sama kuin lämpötila oleellisesti. Ja nämä ilmapartikkelit jakautuu aina täällä maan pinnalla, täällä maanpäällisessä säässä niin sanotusti normaalisti, eli gaussisesti. Niistä tulee tämmöinen normaali jakauma. Eli suurimmalla osalla niistä hiukkasista tässä ilmakuutiossa on semmoinen nopeus, joka vastaa miinus 15 astetta lämmintä. Sitten on joitakin hiukkasia, jotka on hiukan kylmempiä ja joitakin hiukkasia, jotka on hiukan kuumempia kuin tämä miinus 15 astetta. Tällä tavalla saadaan, että nyt meillä on miinus 15 astetta lämmintä. No kun tietokoneeseen laitetaan tämä luku, niin meidän ei tarvitse laittaa tätä normaali jakaumaa, vaan me laitetaan tämä vaan tämä keskimmäinen luku, miinus 15 astetta. Niin tämä on juuri se asia, mistä mä puhuin äsken. Eli me voidaan täällä maanpinnalla sanoa, että ilmalla on yksi lämpötila. Jos me otetaan mikä tahansa ilma, kuutio tässä näin, me voidaan laskea sen ilman lämpötila tällä jakaumamenetelmällä, ja se vastaa sitten aika hyvin sitä lämpömittarin määrää, lämpömittarin antamaa määrää, mutta siellä avaruudessa me ei voida tehdä tätä. Eli avaruudessa ei ole vain yhtä lämpötilaa, joten sitä ei voida esittää tämmöisellä yhdellä jakaumalla. Se ei ole ollenkaan normaalisti jakautunut sen plasmahiukkasten lämpötila, vaan niitä lämpötiloja on useita. Itse asiassa tämä kuva, minkä mä äsken näytin, on nyt tämmöinen jakauma, mutta katsottuna ylhäältä päin. Eli tuossa ristissä olisi nyt tämä keskimmäinen lämpötila, niin sitten te huomaatte, että täällä on niin kuin tätä jakaumaa on muuallakin kuin tässä keskellä. Eli jos meillä olisi tässä keskellä vaan tämmöinen rinkula, niin silloin me voitaisiin tehdä se oletus, että hyvä, tässä on tämmöinen lämpötila. Mutta koska meillä ei ole, me nähdään, että täällä mittauksessa on muunkinlaisia hiukkasia, niin meidän täytyy ottaa useampia ulottuvuuksia tähän lämpötilan mallintamiseen. Tämä on nyt se kuusulotteisuus. Nyt tämä oli meinaan ensimmäinen kerta, kun mä tuossa yleisöluennossa selitän tämän kuusulotteisuuden. Yleensä
yleensä mä en tee sitä, kun mä ulkomailla selitän tätä asiaa, mä puhun aina vaan, ohitan tämän asian silleen, koska yleensä ihmiset ei tämä on vähän hankala tämä kuusulottoisuus, mutta nyt mä uskalsin tehdä sen, kun mä oon Suomessa ja te olette ursalaisia. Noin, nyt ollaan menty tämän esitelmän vaikein asia, nyt päästään tähän vähän helpompaan asiaan. Eli puhutaan nyt ensin avaruussään mallinnusmenetelmistä. Täällä näin, tässä kaikkein eniten vasemmalla olevasta kuvasta, niin näkyy semmoinen kuva avaruudesta, jossa on tehty tämä oletus, että plasmalla on vain yksi lämpötila. Eli jonit ja elektronit on nestettä. Ja sitten nämä kaksi muuta kuvaa on sellaisia mallinnusmenetelmiä, joissa tätä ei ole tehty. Tässä keskimmäisessä kuvassa nähdään, että tämä tilanne on jo vähän paljon monimutkaisempi kuin tämä nestemallin antama vastaus. Ja täällä nyt on sitten tämä Vlasiatorin antama vastaus, josta te näette, että se on näistä tietenkin selkeästi paras näistä kolmesta eri menetelmästä. Ja tämä johtuu juuri siitä, että me ei tehdä sitä oletusta, että lämpötila on vain yksi lämpötila, vaan me mallinnetaan sitä lämpötilaa kolmiulotteisesti, eli näillä jakaumafunktioilla. No nyt tästä on sitten se ongelma, että meidän malli on aika iso ja aika raskas, ja se itse asiassa sitä voisi kyllä ajaa tämmöisellä tavallisella läppärilläkin, mutta siinä menisi vain jotain 3400 vuotta, että mä saisin tämmöisen kuvan tehtyä. Niin sen takia meidän täytyy käyttää noita superkoneita. Okei. Sitten menemme eteenpäin. Tässä on vaan näitä jakaumafunktion kuvio. Tässä on semmoinen, miltä havainnoista näyttää, että miltä avaruusplasman lämpötilajakauma näyttää. Tässä on sen, tämän keskimmäisen menetelmän jakaumafunktion kuva. Ja Vlasiatorilla taas jakaumafunktio on täydellisesti mallinnettu. Ja sen takia se on niin tarkka. Kukaan muu maailmassa ei ole lähtenyt tälle polulle. Kaikki muut käyttää tätä, joko tätä keskimmäistä menetelmää tai sitten tätä nestemenetelmää, koska tämä on niin vaikea esittää tämä malli tietokoneessa. Eli sen takia me ollaan siis maailman ainoa ryhmä, joka tekee, ja myöskin maailman, sen takia me sanotaan, että me ollaan maailman tarkin, koska me ollaan maailman ainoa. Okei, eli siis nyt sitten vielä pähkinänkuoressa, mitä me tehdään, mitä tarkoittaa kuusulotteisuus. Me siis jaetaan tämä mallinnusala kolmiulotteiseen hilaan. Te voitte ajatella, että tämä hila on vähän sama kuin kamerassa pikselit. Eli kun otetaan oikein tarkka hila, niin silloin on paljon pikseleitä kamerassa. Ja sitten jos otetaan huonoresoluutioinen hila, niin se tarkoittaa sitä, että ei ole paljon pikseleitä kamerassa. Niin me jaetaan tämä meidän avaruus, meidän kolmiulotteinen paikka-avaruus hilaan, joka on tarkka. Ja sitten jokaisessa yksittäisessä hilapikselissä me mallinnetaan vielä lisäksi tämä kolmiulotteinen nopeusavaruus, jolla saadaan se plasman kolmiulotteinen lämpötila. Ja tätä tarkoitan, kun puhun kuusulotteisesta mallinnuksesta. Ja nyt tässä sitten kuvassa esitetään se pähkinänkuoressa tämän mallinnuksen hankaluus. No nyt tässä täältä vasemmalta tulee sitä aurinkotuulta, tuolla on maapallo. Maapallon sisällä on se sauvamagneetti, joka aiheuttaa sen maapallon magneettikentän, joka leviää tänne avaruuteen. Ja kun tämä aurinkotuuli tulee täältä ja vuorovaikuttaa sen meidän magneettikehän kanssa, niin siitä syntyy tämmöinen keula-aalto. Se on sama juttu, kun menee veneellä järvelle ajelemaan, niin myöskin se veneen eteen tulee tämmöinen keula-aalto tai keulasokki. Ja sitten nyt äsken te näitte täältä, näin lähti täältä yöpuolelta tämmöinen iso plasmapaakku. Se on ihan sama tilanne, kun aurinko lähettää tämmöisen ison plasmapaakun. Täsmälleen sama prosessi lähettää me, eli meidänkin maapallo lähettää tämmöisiä isoja plasmapaakkuja, jotka kasvaa jopa isommaksi kuin maapallo jossakin tilanteessa.
samat prosessit vaikuttaa täällä meidän maapallon lähiavaruudessa kuin auringossa. Mutta tässä nyt tämä teksti kertoo siitä niin kun enemmänkin nyt pähkinänkuoressa siitä, että mikä tässä nyt on niin vaikeaa. Ensinnäkin me mallinnetaan tätä valtavaa aluetta. Me suoritetaan laskenta kuusulotteisessa hilassa, eli nämä on niitä pikseleitä, sama kuin pikselit kamerassa. Me tehdään tätä mallinnusta, mallinnus pitää olla ainakin, sen pitää olla pitkäaikainen. Tässäkin, mitä tämä video nyt näyttää, niin tässä on 20 minuutin tapahtumasta kysymys. Eli tämä tarkoittaa sitä, että meillä on noin 5-10 miljoonaa tavallisen avaruuden solua, tavallisen kolmiulotteisen paikka-avaruuden solua. Ja koska meillä on kuusulotteinen laskenta, niin yhteensä 10 potenssiin 12, eli onko toi nyt 1000 miljoonaa vai, ei kun miljardia, 1000 miljardia laskentasolua. Ja sitten aika-askeleita on paljon, eli nyt tämä kaikki pitää tehdä. Ja tosiaan mä sanoin, että tämän voisi tehdä tällä munkin läppärillä, mutta siinä menisi tosiaan se yli 3000 vuotta, että mä saisin tämmöisen animaation tehtyä, niin sen takia me käytetään maailman suurimpia superkoneita. Tässä kuvassa on nyt Suomeen juuri avattu uusi kone. Se on tuolla Kajaanissa, vanhan paperitehtaan hallissa. Ja sitten tässä alakuvassa näkyy Stuttgartissa oleva kone. Meillä molemmissa ollaan laskettu ja nyt meillä se, miten me toimitaan käytännössä tutkimusryhmänä, niin meidän pitää aina hakea tätä laskenta-aikaa. Eli me lähetetään tänne laskentakeskuksille hakemuksia, että voidaanko käyttää teidän konetta ilmaiseksi. Ja sitten ne arvioi ne hakemukset ja jos ne on hyviä, niin sitten me saadaan se laskenta-aika. Ja nyt siellä on semmoinen pienellä präntätty semmoinen siinä sopimuksessa, että niin, että muuten, että jos ette käytä tätä laskenta-aikaa, niin joudutte maksamaan sen verran sähkölaskua sitten meille takaisin. Eli sitten kannattaa käyttää nämä, koska se on yli 1 000 000 euroa se sähkölasku, mitä joutuisi maksamaan. Eli tämä on tosiaan aika arvokasta tämä laskenta täällä suurimmissa superkoneissa. Meillä on just nyt tällä hetkellä, me ollaan saatu 60 miljoonaa laskentatuntia tuolta Stuttgartin koneesta. Ja se on vastaa 60 miljoonaa laskentatuntia, niin mun mielestä se on jotain 6000 vuotta. Mutta me käytetään se vuodessa. Eli tämä kertoo teille, että täytyy käyttää rinnakkaisesti niitä laskenta-aikoja. Ja tässä nytten kuvassa vielä esitetään se, että mikä on tämä ero tällä nestemallilla verrattuna tähän Vlasiattorin mallinnukseen. Eli tässä nestemallissa tosiaan tehdään se oletus, että plasmalla on yksi lämpötila, ja tässä Vlasiattorissa ei tehdä sitä oletusta, jonka takia me nähdään paljon tarkemmin, mitä siellä avaruudessa oikeasti tapahtuu. Nyt tämä, mitä tässä yöpuolella nyt tapahtui, täältä lähti tämmöinen iso plasmapaakku, niin se aiheuttaa, jos meidän alalla olisi vain yksi kysymys, niin se liittyy siihen, että mitä tuossa oikeasti tapahtui tässä. Miksi tämä pyrstö tällä tavalla reagoi? Miksi se lähetti tuommoisen valtavan plasmapaakun? Koska se liittyy hyvin kiinteästi niin kuin yhtäkkiä kirkastuviin revontuliin, joita täällä maapallolla havaitaan. Tätä ilmiöä on tutkinut yli 15 satelliittia vuodesta 70 lähtien, ja jokainen näistä satelliiteista on maksanut satoja miljoonia. Ja tätä ei vieläkään tiedetä, että mitä tässä tapahtuu, koska nämä satelliitit on aina väärässä paikassa väärään aikaan. Mutta nyt meillä on oikeasti mahdollisuus tällä Vlasiattorilla saada selville, että mitä tässä tapahtuu. Noin. Nyt te varmaan ihmettelette sitä, että olikohan nämä tulokset nyt sitten yhtään oikein tai edes sinne päin. Niin se, miten me verrataan, tai miten me niin kuin sanotaan validoidaan, eli tutkitaan sitä, että tuliko nyt tehtyä tollon työ tässä mallinnuksessa, niin me verrataan satelliittien mittaustuloksiin. Tässä yläkuvassa on Euroopan avaruusjärjestön cluster-satelliitin ottamaa
dataa, eli havaintoja semmoisesta aaltokentästä, ja jonka periodi on 32 sekuntia näköjään tässä kohtaa ollut. Ja tässä on Vlasiattorin mallinnus siitä samasta aaltokentästä, ja te näette, että periodi on oikea, ja myöskin tämä amplitudi on oikea. Eli Vlasiattor on osannut tässä kohtaa tehdä, mallintaa sen aaltokentän amplitudin ja periodin oikein. Tässä on sitten kuvia siitä jakaumafunktiosta, mistä mä puhuin. Niin täällä on oikeita havaintoja. Tässä on Vlasiattorin kuva siitä samasta paikasta, mikä vastaa tämän satelliitin paikkaa. Te näette, että nämä on aika lailla samat, jopa kvantitatiivisesti, eli siellä niin kuin niillä hiukkasilla on samat nopeudet. Ja tällä tavalla me tutkitaan sitä, että meidän mallinnustulos on oikea. Ja sitten kun me ollaan saatu se mallinnustulos oikein vertaamalla näihin satelliitteihin, niin me voidaan tietenkin tutkia asioita, joita ei ole aikaisemmin tutkittu. Tässä on kuva semmoisesta paperista, missä me näette, tänne tulee tänne tämän keulasokin eteen, tulee tämmöistä aaltoilua tänne aurinkotuulen puolelle. Maapallo on siis tämän rinkulan sisällä täällä näin, ja tässä on se keulasokki, joka syntyy siitä aurinkotuulen ja maan magneettikentän vuorovaikutuksesta. Niin te näette, että nämä aallot täällä keulasokin ulkopuolella on vinoja. Ja teorian mukaan niiden ei kuuluisi olla vinoja, vaan niiden pitäisi olla suorassa. Ja näitä on tutkittu ja nähty 70-luvulta lähtien. On tiedetty, että teorian mukaan niiden pitäisi olla suorassa eikä vinoja, mutta sitten ei ole tiedetty, että mistä on kysymys, että miksi ne on vinoja. No me selitettiin se tässä paperissa, että miksi ne on vinoja. Me nähtiin se tästä Vlasiattorista, että minkä takia ne on vinoja. Nimittäin siinä on semmoinen ylimääräinen aaltojen heijastustapahtuma käynnissä. Tässä on toinen esimerkki. Tässä on taas se keulasokki täällä näin. Ja sitten joskus käy niin, että tämä keulasokki niin kuin pullistuu täältä näiden vuorovaikutusilmiöiden takia, ja sen ominaisuudet muuttuu täällä aurinkotuulen puolella. Ja sitten siitä syntyy tämmöinen ylimääräisiä ilmiöitä, nyt tuolla näkyy tuommoinen ylimääräinen ilmiö muodostumassa, ja tuolla tulee kohta toinen. Tuosta kohtaa näette sen, kun se tulee. Nyt se alkaa tuossa muodostua. Ja tämä on semmoinen asia, mitä ei ollut kukaan ennen koskaan huomannut. Ei ollut tiedetty, että tämmöinen ilmiö on ollenkaan olemassa. Mutta kun me nähtiin se tästä Vlasiattorista, niin me sitten haettiin se myöskin tuolta satelliittidatasta. Ja ensimmäisenä sitten ilmoitettiin maailmalle, että tämmöinen ilmiö on muuten sitten olemassa. Ja sitten se on kirjoitettu tämmöisessä paperissa ulos. Eli tällä voidaan nähdä semmoisia ilmiöitä, joita ei ole kukaan ennen aikaisemmin tullut edes ajatelleeksi. No niin, no sitten mennään aidosti sinne kuudenteen ulottuvuuden. Nimittäin tässä kohtaa mä kerron teille, että kaikki mitä mä oon tähän mennessä näyttänyt on ollut viisulotteista. Eikö se ole inhottavaa? Nimittäin mä oon näyttänyt teille niin kuin semmoisia, missä tämä nopeusavaruus on kyllä ollut kolmeulotteinen, mutta tämä paikka-avaruus on ollut niin kuin valokuva. Eli että paikka-avaruudessa on vain kaksi ulottuvuutta. Mutta nyt viime kesänä me saatiin ensimmäinen aidosti kuusulotteinen mallinnus tehtyä. Tämä oli tosi iso juttu. Nimittäin ja se, miten me tämä tehtiin, niin me tehtiin tästä hilasta, eli ne on niitä pikseleitä siinä mallinnuksessa, niin tehtiin semmoinen, että ihan kaikkialla ei ole tämmöinen hirveän tarkka hila, niin kuin täällä näkyy, vaan jossain voi olla tämmöisiä vähän huonompia hiloja, eli huonomman resoluution hiloja, eli me tehtiin se tämmöiseksi adaptiiviseksi tämä hila. Niin sen takia meidän ei tarvinnut tehdä tätä tarkkaa laskentaa kaikkialla yhtä paljon, niin se teki mahdolliseksi tämän aidon kuusulotteiseen. Tämä on nyt ihan aivan ensimmäinen mallinnus, video siitä meidän kuusulotteisesta mallinnuksesta. Ja mä olin semmoisessa kansainvälisessä kokouksessa käymässä tässä kuukausi sitten, ja mä näytin tämän ensi kertaa siellä kokouksessa, ja siellä oli niinku semmoinen harrastunnelma, niin kuin kirkossa olisi ollut, että vau, että nyt me saadaan kaikki ongelmat ratkaistua. Nimittäin täällä taas kohta tapahtuu semmoinen samanlainen plasmapaakun irtoaminen täällä yöpuolella. Ja nyt kun meillä on kolmiulotteinen mallinnus, niin me tästä mallista vaan katsotaan, että mitä siellä tapahtuu, ja
sitten me selitetään, että, tai pystytään sen jälkeen selvittämään, että miksi se plasmapaakku sieltä yöpuolelta irtosi. Ja itse asiassa mä luulen, että nyt mä oon tullut tämän esityksen loppuun, melkein loppuun. Mulla on tässä tämmöinen yhteenvetokalvo. Eli me ollaan tämän Blasiatorin avulla tehty tämmöinen tieteellinen harppaus, eli me ollaan nyt ensimmäistä kertaa nähdään, miten se lähiavaruus oikeasti toimii sekä ajassa että paikassa. Tämä on myöskin teknologinen harppaus, eikä se olisi mahdollista ilman näitä superkoneita ja suurteholaskennan tekniikoita. Sitten mä ajattelin, että ihmiset tai täällä Suomessa, se on kyllä vähän tylsää, koska ei kaikki ole aina taloudellisesti tai siis, että se ei ole ainoa selitys sille, että mitä pitäisi tehdä, että onko sillä taloudellista potentiaalia vai ei. Mutta nyt semmoinen, mitä tästä voisi kuvitella, niin nyt tällä me saadaan sitten selville se, että kuinka se satelliitin ympäristö toimii. Ja sitten ylipäätään, kun me tunnetaan sen avaruuden toiminta, niin me voidaan myöskin toimia siten, että ne satelliitit pysyvät siellä paremmin ja kestävämmin käytössä, niin ettei niitä tarvitse koko ajan lähettää sinne lisää, että tulee tämmöinen kestävämpi hyötykäyttö ja myöskin suojautuminen avaruussäältä. Ja sitten viimeisenä, mutta ei suinkaan vähäisempänä, niin mehän tässä samalla koulutetaan ihmisiä yhteiskunnan tarpeisiin. Eli ihminen, joka osaa tehdä tämmöisen tietokonesimulaation, niin on kyllä täysin relevantti melkein millä tahansa alalla. Ja tässä on mun puheeni. Kiitos oikein paljon mielenkiinnosta ja jos teillä on jotain kysymyksiä, niin mä vastaan mielelläni. Testaan. No niin, kyllä tämä toimii. Tässä lukee low battery. Pelotti. Käpälää pystyyn, jos on kysymyksiä tästä. Joo, toi yöpuolen Lagrangen piste on aika hyvä parkkipaikka monellekin satelliitille, kun aurinko on jo häiritsemässä mittauksia ja katselemista tuonne taivaalle, niin ja maapallo aina silloin tällöin puklauttaa sitten tuommoisen kuplan, niin onko sillä minkälaisia vaikutuksia sitten näihin satelliitteihin? No ei suoranaisesti, mutta kyllä niillä satelliiteilla tosiaan sen kuplan pystyy aina näkemään. Eli jos siellä on kovin kuumia hiukkasia, niin sitten ne voi kyllä aiheuttaa tätä varautumista, mutta se ei ole niin pitkäaikainen ilmiö siellä kauempana, kun sitä tapahtuu aina välillä, eikä siellä samoin kuin täällä säteilyvöissä, missä ne satelliitit on koko ajan siinä vakavassa ympäristössä, niin se ei ole niille Lagrangen ykköspisteen satelliiteille niin vakava ongelma. Mutta se on kyllä tosiaan hyvä paikka katsella niitä kuplia. Mä aion kysyä tähän väliin. Mä en tiedä, menikö multa ohi, mutta sanoitko sä, että mikä sen aiheuttaa, sen plasmapaakun irtoamisen? Joo. Se en sanonut, koska se on kuule semmoinen asia, että sitä ei tiedetä. Meidän ala on jakautunut kahteen leiriin, joista toinen sanoo, että se johtuu semmoisesta fysikaalisesta ilmiöstä, jonka nimi on rekonnektio. Ja toinen leiri sanoo, että ei johdu, että se johtuu semmoisesta epästabiilisuudesta. Ja nyt sitten, niin miksi tätä ei ole selvitetty, niin meillä ei ole koskaan täällä satelliitti semmoisessa paikassa, että se pystyisi sanomaan varmuudella, että kumpi se oli. Ja nythän tämä Blasiator kumminkin vastaa tilannetta, missä meillä on 300 kilometrin välein satelliitti. Niin nyt me niin kuin toivotaan, että me voidaan tällä kolmiulotteisella mallinnuksella sanoa jotakin järkevää tähän kiistaan. Niin, eli sitä ei tiedetä vielä, mutta koska tämä on niin tuore juttu, että saitte sen todella kuusiulotteisen. Joo. Sä vaan sanoit, että se näkyy siitä ja oli harras tunnelma, niin mä ajattelin, että joko se selvisi siis tämä asia. Ei se ole vielä selvinnyt, että se on itse asiassa aika hankala, koska nyt siis se, mitä me meinataan seuraavaksi tehdä, niin meidän pitää nyt, kun tässä on siis, mä sanoin, tässä on nämä kaksi ilmiöä, rekonnektio ja epästabiilisuus, niin meidän täytyy nyt sitten etsiä nämä molemmat ilmiöt täältä yöpuolelta ja merkata, että missä ne tapahtuu. Ja sitten kun tämä tapahtuu tämmöinen paakun irtoaminen, niin sanoo, että kumpi oli siellä hyvässä paikassa silloin.
sitten me tiedetään. Mutta ei vielä siis tosiaan tiedetä. En tiedä, onko se oleellinen asia, mutta maapallon magneettikenttähän vaihtelee pitkissä aikajaksoissa ja nyt on merkkejä siitä, että tämä suunta olisi jollain aikataululla kääntymässä tai heikkenemässä oleellisesti. Niin kannattaako sitä tutkia ja voiko tuosta nähdä, että minkälaisia seurauksia sillä on? Joo, tämä on hirveän hyvä kysymys, kiitos. Tosiaan näin käy, että onko se näin, että 100 000 vuoden välein se maapallon pohjoisnapa muuttuu etelänavaksi ja etelänappa pohjoisnavaksi. Tosiaan tällä mallilla voisi sitä tutkia, jos rahoittajat näin päättäisi. Nimittäin tutkimuksessahan on niin, että mitään ei tehdä ennen kuin saadaan rahaa siihen. Ja mulla just tähän kohtaan ei ole nyt rahoitusta, että mä en voi sitä tutkia, koska mun pitää aina, tai siis tutkijat tietenkin tekee ensisijaisesti niin kuin ne on luvannut niille rahoittajille tehdä. Mutta mulle tuli just viime viikolla, mulle tuli kysymys yhteisöstä juuri tästä näin, että voisitko mallintaa tämmöisen tilanteen, että meillä on tämmöinen dipolikentän vaihdos kääntynyt. Ja mä sanoin, että tämä on mielenkiintoinen kysymys ja mielelläni tätä tutkisin, mutta mä en nyt voi, koska mun pitää tehdä näitä mun muita projekteja, mihin mä oon saanut sieltä rahoittajilta sen rahoituksen. Eli mutta mä sen tiedän tästä, että Saksassa on näillä nestemalleilla, mistä mä puhuin, missä ei ole näin tarkka tämä mallinnus, niin niillä on tutkittu siis näillä malleilla. Näillä malleilla on tutkittu tätä. Ja mun mielestä se niin kun päätulos ehkä, mitä tästä voi kertoa, on se, että kun tämmöinen vaihtuminen tapahtuu, niin ne revontulet ei enää ole niillä kahdella rinkulalla, vaan ne on vähän missä sattuu. Että. Joo. Joo, mulla on 2 kysymystä ja toinen on tämmöinen triviaali, että mistä tämä sana vlasiaattor on peräisin. Ja sitten toinen on se, että kun tämä on 1 000 000 kilometriä kanttiinsa tämä tutkimusalue ja puolet kuukaudesta kuu on siellä tuon massan niin kuin sisäpuolella ja täyden kuun aikaan se osuu tuohon plasmamöykkyynkin aika vahvasti, niin vaikuttaako se, jos me oltaisiin kuussa ja puhuttaisiin radiolla, niin nähtäisikö me se jotenkin toi ilmiö silloin just sen täyden kuun aikaan? Joo, hirveän hyvät kysymykset. Ensin tähän vlasiaattoriin, niin tämä on siis se yhtälö, siis se fysikaalinen yhtälö, jota me tässä ratkaistaan, niin sen yhtälön nimi on Vlasovin yhtälö. Sen on keksinyt semmoinen neuvostoliittolainen vai venäläinen, jompikumpi, varmaan neuvostoliittolainen tutkija, jonka nimi on Vlasov, niin tässä nyt sitten, kun me ratkaistaan sen Vlasovin yhtälöä, niin sitten tämän mallin nimeksi on tullut Vlasiaattor. Se on muuten silleen hauska, koska se Vlasov on kai venäjäksi, niin kuin tarkoittaa kai parturia, niin sitten aina kun me, joku venäläinen, joka ei ole aikaisemmin kuullut Vlasiaattorista, niin ensimmäisen kerran näkee tämän sanan, niin ne räjähtää ihan hirveäseen nauruun, koska niille tulee mieleen joku hirveän karvanen ihminen. Tässä on, me ei tiedetty tätä, ei ole kauheasti venäjän kielen taitoisia meidän tiimissä. Mutta tämä toinen kysymys, niin eli kuu on tosiaan täällä, se on noin 60 maansäteessä, eli nyt tässä on 100 maansädettä tämä, niin se on suunnilleen tuossa noin se kuun kohta. Ja tosiaan tämä plasmapaakku menee aina välillä sen kuun ohitte, aina kun se kuu on siellä pyrstössä, niin se menee sen kuun ohitte. Ja kuu olisi toinen erinomainen paikka tutkia näitä kuplia. Eli nyt jos meillä on tuossa hiiren kohdalla nyt se kuu, niin kohta se näkisi, että sieltä tuommoinen, ja ylittää sen ihan täysin sen kuun, että se kuu on ihan aika pieni tuohon verrattuna tuohon paakkuun. Se olisi tosiaan hyvä paikka tutkia näitä paakkuja, ja ilmeisesti sitä jonkun verran on tehtykin, että siellähän kuun ympärillehän voi laittaa satelliitteja kulkemaan, ja sitten kun tämä
paakku menee ohi, niin sillä satelliitilla voi sitä tutkia. Mutta sen kannalta, että mikä sen aiheutti täällä, niin se on vähän vaikea, koska se kuu ei ole tuossa kumminkaan. Se ei ole täällä oikeassa paikassa oikeaan aikaan. Joo. Joo, kyllä tulee. Eli se kuu käyttäytyy oleellisesti täsmälleen samoin kuin tässä näin tämä meidän maapallo. Eli jos me nyt leikitään, että toi ei ole maapallo, vaan kuu, niin se plasmapaakku aiheuttaa tämmöisen samanlaisen tilanteen. Eli siihen tulee hetkellisesti tämmöinen keulasokki ja tämmöistä, että se on silloin niin kuin este sille virtaukselle samalla tavalla kuin maapallo on este aurinkotuulen virtaukselle. Mä kysyn tähän, ellei nyt tuu lisää vielä, kysykää ihmeessä, mutta mulla tuli tämmöinen mieleen, ja mä en tiedä, onko tämä miten hirvittävän naivi kysymys, mutta mulla tuli mieleen sellainen, että onko tämä Vlasiator tavallaan, tuleeko se jossain vaiheessa muidenkin kuin teidän käyttöön, eli tuleeko siitä tämmöinen tuote, että mä mietin just sitä, että jos kokouksessa oli harras tunnelma, kun päästiin katsomaan vihdoin kolmiulotteista mallinnosta, että tavallaan minkälainen kiinnostus maailmalla on Vlasiatoria kohtaan? No kiinnostus on tosi valtava, ja mä voin, siis Vlasiator on niin sanotusti open source, eli se on jo niiden käytössä, jotka sitä haluaa käyttää. Mutta tässä ei ole se ongelma, ei ole ollenkaan se, etteikö sitä haluttaisi käyttää, vaan se, että mistä saadaan ne resurssit sen käyttämiseen. Eli itse asiassa se koodi, vaikka se onkin niin kuin, sitä on kumminkin kehitetty jo melkein 10 vuotta, ja mun ryhmässä on ollut niin kuin koko ajan useita ihmisiä rakentamassa sitä mallia, niin että vaikka sen rakentaminen on kestänyt ja maksanut ja maksaa vielä edelleenkin, niin itse asiassa se, mikä niitä ulkomaalaisia aina kiinnostaa, on tämä data, jota se tuottaa. Ja ne tulee näistä superkoneista. Ja nyt kenellä tahansa ei ole sinne superkoneisiin pääsyä. Eli nämä superkonelaskentaresurssit toimii silleen tosiaan, että sinne pitää lähettää se hakemus ensin, että saisinko käyttää teidän konetta ilmatteeksi. Ja sitten ne hakemukset, niin siinä on kaksiosainen arviointi. Että ensin se menee semmoiseen tekniseen arviointiin, jossa niin kuin katsotaan, että tiedäksä edes, mikä superkone on. Ja näin edelleen, ja sitten niin kuin ajatuksella, että ei Ferrariakaan anneta kenelle tahansa traktorikuskille. Ja sitten jos tämä menee niin kuin läpi siitä teknisestä arviosta, niin sitten se menee sinne tieteelliseen arvioon, ja tieteellisessä arviossa sitten kysytään, että oliko tämä mielenkiintoinen ongelma. Ja näiden resurssien saaminen ilman sitä, että on rakentanut itse sen koodin, on tosi vaikeaa, ja sen takia Vlasiatoria ei itse asiassa ajeta vielä muualla Suomen ulkopuolella. Mä kyllä tiedän, että yhdet ruotsalaiset otti muhun yhteyttä, että saisiko ne rakentaa Vlasiatorista tämmöisen Merkuriuksen mallinnussimulaation. Ja mä sanoin, että juu, sen kun rakennatte, että jos haluatte, että me autetaan teitä, niin ottakaa yhteyttä. Mä en ole nyt sitten vähän aikaa kuullut niistä. Ja sitten mä kuulin, että kuulemma oliko se jossain Tsekissä tai jossain, joku oli väittänyt, että ne oli ajanut, mutta mä en kyllä usko sitä, että ei siellä ole sellaista konettakaan, että mitä voi. Mutta aina välillä mä saan kyllä semmoisia aika ufojakin kysymyksiä, että kerran multa kysyy joku Amerikan ilmavoimien lähellä toimiva yritys, että voinko mä mallintaa sitä, että kuinka noi hiakkat menee tuolla helikopterin lavoissa. Ja siis silleen, että ilmeisesti se oli ottanut selville, että Vlasiatorilla voisi tällaistakin tehdä. Mutta mä sitten sanoin, että juu, kiitos näkemiin, että en voi. Vaan mietin just sitä, että jos ajatellaan, että saataisiin joskus tällaisia niin kuin sääennusteisiin verrattavia avaruussääennusteita, niin sitten varmaan ei se voi olla teidän harteilla tavallaan. Joo, ei voikaan. Ja tämä on tosiaan se erinomainen pointsi, koska nyt on näin tosiaan, että jos me ajetaan näitä tällä superkoneilla, niin se, mihin ne avaruussääennusteet tulee ensivaiheessa perustuun, on nämä nestemallit. Eli kun näitä voi jo ajaa silleen ainakin lähellä reaaliaikaisesti. Että tämä mallinnus tässä nestemallissa on niin paljon helpompaa, että tämmöisen periaatteessa pystyy
Tosin ne tulokset on kyllä nyt vielä aika huonoja, että ei välttämättä voida sanoa kauheasti siitä, niin kuin siitä mallinnuksen laadusta. Eli mä oon joskus käyttänyt tämmöistä vertausta, että avaruussään ennustaminen on suunnilleen samalla tasolla kuin sääennusteet oli 50-luvulla. Että tavallaan jostain on nyt aloitettu ja sitten täytyy kehittää vielä vähän aikaa ennen kuin päästään sinne tarkkaan ennusteeseen. Vielä satelliitteen liittyen, niin onko mahdollista, että tuolta löytyisi joku semmoinen turvallinen piste, johon olisi teknisesti mahdollista sijoittaa satelliitteja? Jälleen erinomainen kysymys. Pitäisikö mun tulla tänne Ursalle useammin? Täällä on hirveä kysymyksiä. Tässä muuten näkyy tämä Suomen koulutusjärjestelmä. Kun mä oon pitänyt ulkomailla hirveästi esitelmiä. Kukaan ei ole kysynyt tätä kysymystä aikaisemmin. Voiko olla semmoinen piste? Täällä esimerkiksi Suomen kaikki satelliitit on täällä niin sanotulla naparadalla, eli polaariradalla 700 kilometrin korkeudessa. Eli tässä nyt tämä mittasuhde on silleen, että toi suunnilleen on tuolla geostation äärisellä radalla, eli noin 36 000 kilometrin korkeudessa. Tämä on vähän isonnettu tämä maapallo tähän, että se näkyisi. Niin täällä periaatteessa polaariradalla niin ei ole kauhean paha tämä säteilyongelma. Tosin aina kun se menee tämän, se leikkaa periaatteessa 4 kertaa tämän. Kun tässä jos ajatellaan, että satelliitti kiertäisi täällä näin, niin 4 kertaa menisi tämän säteilyvyön yli. Se ei ole niin kauhean paha kuin vain 4 kertaa, että jos menisi tänne ja olisi täällä geostationaarisella radalla, niin siellähän se olisi sitten koko ajan siinä säteilyvyössä. Eli nämä, jotka on täällä polaariradalla täällä matalammalla, niin ne ei ole niin pahassa säteilyongelmassa kuin ne, jotka on täällä kauempana. Mutta maapallon, sitten jos mennään tänne näin, kierretään täällä näin, niin sitten taas ollaan semmoisessa paikassa, että mikä on vähän kivempi sille satelliitille. Mutta on täälläkin sitä plasmaa. Että kaikkialla tätä varautumista voi tapahtua kaikkialla. Näitä relativistisia, eli näitä valonnopeudella kulkevia hiukkasia, jotka näitä yksittäisiä hiukkasia, niin niitä on lähinnä tässä säteilyvyössä, mutta ei täällä muualla. Että silloin me päästäisiin, jos me laitettaisiin tänne vaikka satelliitti, me päästäisiin eroon tästä ykkösestä, mutta ei ykkösestä ja kakkosesta, mutta ei tuosta kolmosesta. Mahtavaa. Kiitos Minna. Tervetuloa toistekin. Okei, kiitos paljon. No niin.